Jyväskylän yliopiston strategian toimeenpanoon liittyy 5 laajaa kehittämisohjelmaa. Yksi ohjelmista on omistettu kokonaisuudessaan tutkimukselle. Tiedeyliopiston menestymisen pohjana on 2 hyvin yksinkertaista kysymystä. Ensinnäkin, ketkä yliopistolla tutkii? Ja toiseksi, mitkä ovat ne tutkimusedellytykset, jotka voimme yliopistona tarjota tutkijoille. Tästä johtuen kehitysohjelmamme nimi on Tutkija keskiössä. Kehittämisohjelmamme nojaa 3 pilariin. Ehkä kaikkein keskeinen näistä on tutkijan uriin liittyvä kehittäminen. Eli tähtäämme monipuolisiin tutkimusuriin niin, että olisimme kiinnostava yliopisto tutkijoiden tulla. Tutkimusohjelmaan jo tehtyjä toimenpiteitä edustaa muun muassa professorin urajärjestelmän kehittäminen ja muutenkin tutkijoiden kannusteiden kokonaisvaltainen kehittäminen. Teemme tätä työtä ei pelkästään yliopistoyhteisön kanssa, mutta myös alueen toimijoiden, erityisesti Jyväskylän kaupungin kanssa, nostaaksemme alueen näkyvyyttä tässä suhteessa. Toinen tärkeä pilari on tutkijoiden osaamisen ja tutkimuksen laadun kehittäminen. Tästä voisi mainita toimenpiteenä kansainvälisen verkottumisen tukeminen ja lisääminen ja erittäin laajana kokonaisuutena tutkijoiden mentorointijärjestelmän kehittäminen. 3. peruspilari on korkeatasoiset tutkimuspalvelut, ja tässä tietenkin tavoittelemme sitä, että tutkijoiden aikaa vapautuu entistä enemmän nimenomaan tutkimuksen tekemiseen. Tähän osakokonaisuuteen mainittuja esimerkkejä ja onnistumisia on muun muassa avoimen tieteen palveluiden kehittäminen kansallisesti ja myös kansainvälisesti huipputasolla. Toisena esimerkkinä tutkimusrahoitus- ja tutkimushankepalvelut, jotka nimenomaan vapauttavat tutkijoiden aikaa omaan työhönsä. Kaikki nämä 3 pilaria tukevat tutkijaa monella tavalla, mutta kuitenkin myös niin, että ne tukevat yliopiston vetovoimaisuutta niin, että tutkijoiden on hyvä tulla ja pysyä Jyväskylän yliopistossa.